Okei, tervetuloa seuraamaan tätä Oddworld New and Tasty-videota. Tässä on semmoinen ilmoitusluontoinen asia, että minä äsken pelasin tätä peliä pitkälle ja joudun aloittamaan nyt valitettavasti alusta tämän kuvaamisen. Eli äsken tuli semmoinen puolen tunnin video, mutta minä aloitan tämän alusta, koska minä kusin koko homman. Menin uuteen paikkaan. Ja niin sanotusti voisi sanoa, että hylkäsin kaikki noin 50 kaveria ja sellaista. Elikäs, jos minä saisin päättää, niin minä pelastaisin nyt ne kaikki. Ja niin minä teenkin. Eli menen tämä nyt mahdollisimman nopeasti. Onneksi mä vedin tämän jo kerran, niin mä muistan suunnilleen, miten tää piti mennä. Ei tää niin kauhean pitkä loppujen lopuksi ollut, mutta... sen verran pitkä kuitenkin, että... Eli mä etän kaikki sen verran pitkä kuitenkin, että mä vedän tän niin nopeasti kuin mä pääsen. Ja kaikki turhat jätän pois. All right. Lähdetään sitten. Noin. Noita mä en tapaa, kun niitä ei tarvi. Sitten vaan eteenpäin. Noin, noin. Siitä vaan sitten niin. Ensimmäinen tallennuskohta oli tossa. Tätä tarvii ottaa valtaan. Mä en katso. Täällä on miinakenttä. Noin. Nappulat vähän härsyttäviä välillä. Joo, tonne pitää mennä vipua vääntämään. Tää turhaan mä hiivin, mä tässä valtaan. Ja katon, että oliks täällä jotain, mitä piti tappaa sillä. Todennäköisesti mitään ei pitänyt tappaa, mutta... joo. Paitsi se ukkeli. Rip! Noin. Sähköt otettu pois, nyt mennään tänne. Okei. Täällä on joku ukkeli selvästikin. Jaa, ei sitä ei kyllä tarvittukaan mihinkään. Sitten mennään. Täytyy muistaa, että toi hissi juttu on. Ai hemmetti! Mut hei, miettikö positiivisesti mun kaveri ei kuollut. Mut mä en kyllä käsitä, miten tässä noin kävi. Okei, mä teen tän paljon... mä teen tän vielä yksinkertaisemmaksi. Mun... ja nopeammaksi. Mä menen ja tapaan se tyypi, jonka järkeen mä räjäytän tämän ukkeli. Moro! Näin. Okei. Okay. Näitä tapoja on useita, niin tuolla tavalla mä nyt se meni. Vedin sitten. On pelastettu. Sitten mennään seuraavaan paikkaan. Fleeing deeper into the grinding lines than ever before. All right. Seuratkaa mua. Mä en tiedä yhtään mitä täällä on, mutta tulkaa nyt kuitenkin perään. Ja. Ilmeisesti täällä ei ollut mitään. Aika vielä. Tule tänne vaan. Juuri noinhan tässä piti käydäkin. Onneksi tässä edelleenkään... onneksi tässä ei tarvi kaikkia erikseen käskeä. Anteeksi. Toivottavasti noita ei tarvita mihinkään. No, noin, nyt ei niitä ainakaan tarvita.
Joo. Seuratkaa minua. Minä olen johtaja. Let's go. Juu, siitä vaan alas. The smell of searing flesh was nothing like this sweet. Nyt tulee tämä. Holy shit! Dude, you are crazy! Vittu, piti hiipiä. Ei täällä oo mitään. Valitettavasti sinuankaan ei kaivata. Noin. Jaa niin, tänne sun... Mä unohdin taas. Oot sä siinä odottamassa, niin mä haen tän viimeisen. Please sit. You are crazy! Nyt lähdetään. Yritti ampua. Perhana. Niin nää oli nyt nää, mitä nyt piti viedä tonne vai? Jep. Mä tulis varmaan kusemaan taas, niin kuin mä kusin ensimmäisellä video kerran. No en tällä kertaa en kussu. Ei siellä ole enempää ketään. Piece of cake! Kun osaa. Se on helppoa kun osaa. Tässä mä kusin ensimmäisen kerralla kanssa. Se on kun ei saa lukea. Ei siellä ketään varmaan. Tai sit siellä on. No sinut minä juuri haluan. Tarvitaanko sua mihinkään? Tarvitaan. Tää. Sut tarvittiin tuonne. Noin. Mä en tykkää. Mä oon aina vihannut sitä kohtaa. Siitä Odysseista lähtien. Mä kusin tosiaan hemmetin monta kertaa. Tää ei hypänny, saatana. Pieni ongelma. Mä en edes ymmärrä, mikä teki tää hypänny. Mä painan hyppynappulaa meinaa. Jos nyt tällä kertaa tää vaikka hyppäis. Mä en tiedä onko se merkitys painaakseen spacea vai eteenpäin, mutta... No. Tällä kertaa mä en mene tonne. Vielä. Tää on tämä. Tää niin. Tässä ei aika moni varmaan erehtyisi tappamaan kaverinsa, mutta minä muistan onneksi tämän. Muistin tämän onneksi ensimmäisellä kerralla. Toivottavasti mä en tapaa noita kavereita. Moro! Kääk. Mene sitä pois sitten, niin päästään tappamaan. Kyllä mulla on healthia. Au. Lähetään. Onneksi näitä kaikki ei tarvitse näkeä.
Nyt mä menen tänne. Mä toivon. The train stake him as robot back will be. Ja mä toivon niin, että mä menen nyt oikeaan paikkaan. Koska äsken kun mä menin tänne ulos, niin mä tapoin mukamas 50 ukkelia. Vaivaset 50 ukkelia, vaikka en yhtään muista tappaneeni niin montaa. Tai sanotaan näin, että ei nyt tarvitse tappaa ne jättää vaan jälkeen, mutta... Joo. Eli todennäköisesti mun pitää vaan... Hetkone. Mikäs tää nyt tähän myös pääsit tonne? Tuntuu vähän oudolta, että mun pitäisi tulla nyt tänne tavallaan. Mä oon mielestäni kaikki, tehnyt kaikki jutut jo. Katsotaan, kameraa pystyy siirtymään. Tai ei pysty nyt. Outo juttu. Mennään takas sitten, kun ei siinä siellä mitään ollut kerran. Tän oli siellä yksi ukkeli. Yksi siellä oli yksinäinen sudoku, mudoku. Mut tota noin... Jaha. Voiko tuonne tippua? Ei. Jaa, tää ihmetyttää kyllä. Pysyks tonne hyppää? Ei. Outo juttu nimittäin. Mä oon pelastanut noin kaikki. Tommoset, mitkä mä voin. On 20 pelastettua. Täytyy tutkia paikka paremmin sitten. Kun mä nyt tostakaan oikein voi mennä, kun viimeksi mä tapaatin kaikki kaverit, hemmetti soiko. Tykkään ottaa vauhtia mieluummin. Mä oon kyllä ihan varma, ettei mulla ole tuolla mitään enää. Mä oon tehnyt kaikki, mitä mä voin. Paitsi tuolla ne on ollut, missä toi yksi on, mutta sinne ei tarvitse kyllä mennä. Se osuu muuhun. Katsotaan varmuuden vuoksi vielä tää. Mutta epäilen kyllä. Epäilen. Epäilen kyllä vahvasti, että... Täällä mitään olisi. Mä oon nimittäin ihan alussa kohta. Hyvin epätodennäköisesti, että olisin missannut jotain. Tuolla taisi olla, tai tuolla alku ollut. No en mä sinne viitti menee siellä mitään kuitenkaan oo. Mä menen sit sinne uuteen paikkaan ja toivottavasti sieltä ei pääsee vielä takas sitten sinne ylös, että
Mä vedän nyt kuiksalen tohon. Sit sinne portaille. Tai sinne hissin kohdalle. Mä oon tehnyt kaikki mitä mä voin ainakin. Osuu muhun. Ja tappukin vielä! Mikä toi oli? Perkele, siellä oli savuissa tommonen ukkeli piilossa. Kävipä hyvä tuuri. Täytyy nyt sanoa, että... Hyvä vaan, että kuolin. Täytyy nyt sanoa, että kun en olisi huomannut mennä tota... En mennä oikeesti olisi huomannut. Melkoisen hyvä tuuri kävi. Nyt ei käynyt kauhean hyvä tuuri. Ja siitä pääsis ihan vaan juoksemaan tällä kertaa. Holy shit! No mitä hemmettiä? Hän hyppäsi sen päälle. Oi hemmetti. Ei! Mä en koskaan muista, että tästä ei saa hypätä. Mä oon tottunut hyppäämään. Mä tykkään hypätä aina kaikesta. Tästä tällä kertaa, jos mä vaikka en hyppäisi tai jotain vauhtia oikeastaan ollenkaan. No mä menen nyt käymään vielä tuolla sitten, että aukesko sovi nyt, kun mä ei todennäköisesti auennu, mutta mä en tiedä mitä ne punaiset valot tarkoittaa, mutta mä menen katsomaan. Mä en tiedä, pitäisikö tänne paikkaa vielä päästä edes. Vähän se harmittaa, kun siinä luki... Oli niinku 50 kasuilla. Jos se nyt edes oli... Jos se nyt edes oli vitonen. Eiku ootas nytte. Ottakaas nytte. Kohan varma, että se oli oikeesti vitonen silti. Kun mä jätin ton yhden ukkelin taakseni, kun mä lähdin tonne uuteen paikkaan. Mä jätin sen yhden ukkelin taakse, kun mä lähdin tonne uuteen paikkaan. Jonka jälkeen sitten se skorppari, tai mä sanoin, että skorpioneksi, vaikka nyt olekaan varsinaisesti, mutta tappoi sitten yhden kaverin. Kai, jos ihan väärin kattonut. Täällä nyt ei ainakaan ole yhtään mitään. Mä oon sitä aika varma. Ja jos ei, jos on, niin sitten on mä mennyt eteenpäin kuitenkin. Mulla on aikaa miettiä. Mahdanko mä päästä edes takaisin nää tonne. Forest and Grinder still hot in his mind. Kyllä mä ehkä tosta takas pääsin vielä. Kyllä mä sinne vielä kerran ehkä menenkin. Riippuu vähän. Tonne oveen ei vielä pidä mennä. Tässä sitä mennään. Mä muistan, vedä mitäs toi nousi. Ei oo mitään. Hauska juttu sinään. Tosin mun täytyy sammuttaa tätä sähköä. Hissiähän tässä kaivataankin. Kun eihän tosta pääse muuten. Noi. Let's go! Mistä ainakin voi heittää vaan niinku pommin? Noin. Se heräs mut
Ei, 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 ei. Ai. Siis olin tekemässä tätä. Tuota minä yritin siis. Nyt minä pistän quicksaven tähän. Ihan sama mitä kävi miten kävi, minä pistän tähän quicksaven. Tai sillä ei kyllä varmaan mitään merkitystä, koska nyt kun mä tänne ulos meen. Ei, mut siis kun täällä ei oo yhtään mitään. Mä en näe täällä yhtään mitään, mihin pitäis mennä. Lähden vielä kerran käymään siellä ylhäällä. Jos... Mä en oo ihan varma, oliko se oikeesti vitonen. Kun siis... Se saattoi hämää... Se näytti vitoselta niin paljon, mutka... Mä nyt 50 niitä... Ja se on niinku kuulostaa ihan järjettömältä, että ne 50 mä olin siellä tappanut. Että täällä niinku olis niin monta niitä. Ei toi niinku... Perkele. Se ei vaan mei muu jakeluuni. Et niitä olis... 50 mukaan. Punaista näyttää. Tää on viimeinen kerta, kun mä tarkistan tätä paikkaa. Jos nyt ei löy pääse tonne, niin sit mä jatkan eteenpäin. Kuoli kaikki ne kaverit tai ei. Ei mulla niinku aikaa alkaa. Niinku se kuulostaa ihan järjettömältä, että niitä olisi kuollut 50, kun ei niitä edes oo niin paljon täällä. Ja saattaa oikeesti olla, että se on vaan se vaikka se kyllä näytti erehdyttävästi näytti kyllä vitoselta. Vaikka se saattoi kyllä nollakin olla, mutta todennäköisesti se ei ollut, en mä tiedä, mut joo, katsotaan sitten. No, nyt päivän takas sinne. Kävi miten kävi. Mä ainakin nyt menen tänne. Ja nyt mä menen sinne paikkaan. Enkä tuu tänne takas. Tapaan kaverit tai en. Ei kiinnosta. Tai no, en voi sanoa tapaan. Ehkäpä, mutta tapataan. Mukamas vahingossa. Nyt täällä ei kyllä pitäisi olla ketään. Mä sen verran tarkkaan ja katoin jo. Joten... Ylös vaan. Tänne vaan sitten ihan... Tuolla on ihan selvästi joku ovi tuolla toisella puolella. Pääsikö tässä pois? Ei. Tuolla on ihan selvästi joku ovi. Ei kuollu edes! Ainoa... What the fuck? Ei, mutta tuolla ihan oikeesti, tuolla ylhäällä näytti ihan selvästi olevan joku ovi. Mä en tiedä pääseekö sinne, mutta... En mä tätä peliä muista niin hyvin, eikä edelleenkään mun ei tarvi muistaa tätä peliä, koska mä oon pelannut tää varmaan 10 vuotta sitten viimeksi. No ei okei, sitten 10 vuotta kyllä ehkä niin paljon, mutta... Toi ainakin näyttää sieltä paikalta, että siellä voisi olla jotain. Se joku ovi näyttää olevan. Mitäs mä sanoin?
Tää on näitä paikkoja. Tää on just näitä tämmösiä paikkoja sitten. Tästä ei kauheasti hypitä vai? Tää en siitä pääs yhtään kyllä. Ei helvetti. Tätä voidaankin vähän... Ääk. Tuleekin vähän useamman kerran sitten kokeiltua tätä kohtaa. Mä en täällä varmaan koskaan ollut nimittäin. Ei perkele! Ei tää niin pitkään ainakaan tää paikka kohtaa. Pääsikö siitä juoksemalla? Ihan juoksemalla. Pääsee. No vähän se helpottaa. Tuolla näkyy tommosia. Sen saa valtaansa, niin... Pääsikö tästä luukusta? Ei mahdu, on liian lihava! Ihan selvästi. Ase ottaa kiinni kattoon! Perkele, ei mahdu. Pystyykö mä ampumaan itseäni tästä? Mä viitti yrittää. Kokeilla ihan piruuttaa. Pakko testata. Ei voi tappaa itseäni. Tosta meidän. Pelkää jättiläisen. Voi tarvita enää. Täällä oli salari. Mut sanon silti, että en mä niitä 50 tappanut. En hemmetissä. Tästä HP. Täällä on ikävästi näitä salareita, mutta kun mä en... En mä voi katsoa joka paikkaa. Onko tuolla hämähäkki? Mä näin nyt vielä kerran kattomaan ylös, vaikka mä en yhtään muista. Mä en muuten tiedä, oliko se oikeesti salari. Kai se jonkin sortin salari oli, koska siinä tota oli sen verran hankalat noin, tänne se nyt mikään kauhean hankala oli ollut, mutta tossa hankalat ansat. Tossa ihan looginen ratkaisu siihen oli oikeestaan, että on 28 pelastettu. Olikohan se vitonen se numero? Mun on vaan niin vaikea kuvitella, että täällä paikassa olisi niinku noin monta noita mun kavereita, niin tällä hetkellä edes enää jäljellä. Joten mä mietin, että olikohan se vitonen edes. No joo. En mä näe, että salareita laajettiin mä enempää. Täällä saattaa olla ihan missä vaan niitä, mutta en mä
niitä ala etsimään yhtään enempää. Mä menen sinne ulos. Ei oo mun suosikkipaikkoja, niin ne ulkojutut, mitä, mihin mä oon menossa, mutta täytyy peliä jatkaa eteenpäin. Joo, elikäs, mennään nyt tästä sitten tänne. Free enslaved trooper, bla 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 bla. Mut jos täältä nopeasti katsoisin, että jos täältä nopeasti katsoisin, että onks täällä jotain salaria. Ei sehän mitään salaria varmaan. Minä nyt menen kuitenkin sinne. Kävi miten kävi. Vähän tässä katsella miljoona eri paikkaa, mutta kun... Jos ei salareita löydä, niin ei niitä löydä. Olis se aika hassua, jos niinku tässä heti pelin alussa niinku... Tai no, joo. Heti pelin alussa pitäis kaikki kaverit pelastaa. Ja toisaalta nää kaverit tota... Ei joka paikassa niitä kavereita kuitenkaan, että ne on suurin osa täällä laitoksessa. Mikä laitos nyt onka? Suurin osa kuitenkin täällä. Mä menen sinne ulos. Mitä se lukee? Hei. If you escape, all workers on this ship will die. Voi vittu. Mut kun mä en päässyt sinne toiseen paikkaan. Ihan samaa nyt, mulla on aikaa miettiä, missä mitäänkin on, enkä mä ala kattoo mitään walkthroughia. Mulla on tarkoitus pelata tätä peliä itse läpi, eikä mikä ohjeiden mukaan mennä. So! Vaikkei tää kuiksave autakka mitään, niin... I don't give a fuck! Mä menin nyt sinne. Hei. Tässä on jotain mätää. 42 kaveria tapettu. Et sä nyt noin voi tehdä. Okei. No kysympähän vaan, että miten mä ton kaverin pelastan. No toi tulee ja tappaa se heti. Ja tuolla on tommonen helvetin laite. Ja jaa, se ei päässyt tänne asti. No tyhmästi tehty. Okei. Mä luulen, että tää video oli... Tulikohan hälytys? Siinä tuli vastaus. Vittu ne linnut lähti.
Huhhuh. Pääsin siitä. Okei. Eiköhän tää ollut tässä. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Kavereita nyt tuli kuolemaan, mut ei voi mitään. No. Bye bye.